Ei, mä en halua takaisin tähän pelin pariin. Paitsi että mä pyysin tätä katsojalla, että mä oon 800 katselukertaa tähän videolle tänne hankkimaan. Ja tiettäkö mitä? Te saatte sen päivässä joku 23 katselukertaa, joten mä oon teille tämän videon velkaa. Eli tässä videossa mä oon täällä FNAF-maailmassa uudestaan. Päätään continue, koska miksi ei. Ja tosiaan, kuten mä lupasin, tässä osassa toi valo ei häiritse tätä kuvausjuttua niin paljon. Siinä on pieniä ongelmia semmosia, mutta nyt se pitäisi oikeasti siedettävän näköistä. Ja tällä kertaa sä heilutat mulle. Hei, Kevin! Tosiaan, joo, mitä mä ajattelin pelata tässä? Mä en yhtään pelattanut mieleeni sitä. Ainakaan FNAF 1. Mä voisin vetää FNAF 2 jotain. Mä voisin vetää... FNAF 3 on liian helppo. Se on semmonen tahtiikaka liian helppo. Mä veikkaan, että mä voisin vetää Dark Roomsissa jotain. Plus Babe, ei. Fantan Fop. Onks sä vetänyt Plus Babyn mukaan? Mä oon vetänyt Plus Babyn, miten sitä Nightmare Plus Babyä. Alkaa video sille, että mä korjaan jonkun animatronikin. Korjaat Chica vai Freddy, kumpi? On Chica, koska se on häiritsevämmän näköinen kuin Freddy. Sä oot mustat silmät osittain, se on pelottava mun mielestä. Eli mennään tänne. Tosiaan, kuten mä sanoin viime kerrallakin... Oho. Täällä on Top Top 0 täällä taustalla meidän valmentajana välikotina alkaa. Katsotaan Start Game ja oi oi, mun pitää palata vähän perääntyä taas. Noni, mä oon Sounds like Chica has been rummaging around the kitchen again. Remove all food particles from Chica's exterior and place it in the refuse bin on your right. Tunne pitää laittaa. Kohta mä pistän kovemmalle. No niin, laitetaan tää pizza tänne, juink. Ja sitten, missä seuraava pizza on? Siinä jalassa. Hei Chica, sä et voi mennä keittiöön joka päivä. Ja mun kädet ei taaskaan toimi. Ja sitten, miksi mä vähän kokoa taas? Siinä, mitä mä haluan tätä pizzaa? Let's eat! Voinko mä syödä? En mä pitkä syödä. Good job. Make sure Chica is not hiding any other treats inside her beak. To open her beak, carefully press the two buttons located on the sides of Chica's head. Ei ole liikuta tätä itsellä sillä ylös alas, koska se on häiritsevää mun mielestä. It looks like Chica has picked up some unwanted friends. To clear the infestation, apply the Fazbear Entertainment Restaurant Grade Chemi Spray. Avoid inhaling the chemi spray. Exposure to cleaning, disinfecting, and maintenance chemicals may result in respiratory problems, skin, or eye irritation. Good job. Now reattach Chica's upper arm, hand, and cupcake plate. Eli upper arm, tämä. Otetaan se siitä. Moi. Otetaan se siihen. Onko se mennä siihen? Niin. Ja sitten se pysyy tätä laittaa. Tähän on muistelta jotenkin ulkoa. Well done. Oh no. It looks like Chica needs another dose of the chemi spray. Do not let the infestation spread. Okay. Be sure to give the chemist button another push as needed. Return the cupcake to Chica's plate. Mitä se on siinä? Oi, mä lautan. Missä se cupcake on? Place the cupcake on the plate. Kerro mulle, missä vitsin cupcake on, jos mitä laitaisin tuon lautaselle. Please place the cupcake on the plate. No, missä se on? Siinä. No niin, se briperi ei mennyt niin hyvin kuin se piti mennä. Haluatko sä karkkia, Kevin? Ota karkkia. Mutta itse asiassa sitä enemmän pitäisi mennä price counterilla tehdä tämän videon. Lelu time! Yeah! Missä meillä oli saakeli? Missä on leluja? Mä haluun no, siellä action figureita. Viedäks meillä ei noin? Otetaanpa se tuli. Mitä tätä näyttää? Herra Jumala, kattokaa mitä. Syö se. Mitä tuo jalat on? Syö se. Mitä mikä voi syödä? Sairaan siihen, että siinä lelu kuolee siellä sitten. Ja siinä, pientä lelat pitää tossa. Se on vaan tehty varmaan silloin sitten. Mitä on tässä normaalista? Noniin! Let's eat! No se oli siinä. En mä kestänyt isompaa tarinaa tähän. Tosiaan, eli nyt me voidaan vetää täältä repairiin. Mä näyttiin äsken Chica osittain, se oli ihan loppua siinä. Otetaan vaikka Freddy, koska miksi ei? Pitää korjata Freddy tällä kertaa. Siinä start game. Mä oon vähän peräännyt taas, kun saman ihan siinä kiinni nyt. Welcome back to Parts and Service. It looks like one of our guests left a personal item on our star attraction. Let's return it to the lost and found. Carefully, grab and remove the child's hat from Freddy's mouth.
Freddy's got a pretty good hold of it. Give it another full tug. Mitä se sanoo? Uudesta. Good job. Now place the hat in the lost and found bin on your right. While we're at it, let's make sure there isn't anything else stuck inside. To access Freddy's chest cavity, grab Freddy's bow tie and pull it outwards. Mitä se sanoo? Mitä se käsky mun tekee? Bow tie, mikä se oli suomeksi, en mä muista. Silmä. Niin. Mitä mun teo tehdä? Kaulas, se. Well done. Freddy's chest cavity is now open. Remove the child's watch and place it in the lost and found bin. Be careful not to touch any of Freddy's sensitive wire. Joo, mä sä koskeet tohon, mitä sä otat tuolla toi. Next. Mitä mä tein väärin? Sä koskeet reunoihin. No niin, selvä, mä eikö se niinku, mä hommasin paljon kuntia, kun mä sanoin tähän vielä, että mä pelaan enemmän näitä pelimuotoja. Mä en välttämättä vielä kaikkea läpitte tällään, mutta ainakin mä yritän vetää näitä kaikkea. Eli seuraavaksi sulla on ihan muuta. Mennään vaikka ventripeerin, ei hemmet, mä muistan, että ihan hirveä tämä on mulle. No, mä en mennä. Tää on ihan hirveä, hyy. Mä muistan, että pitää tehdä kunnolla. Okei, make repairs. Oli mun pitää korjata asioita tässä, okei. Okei, selvä peli, kiitos. Hyvä. Hienoa. Mä vaan vihaan mängelee, se on niin pelottaa hittävissä. Mä unohdin kokonaan. Welcome to Vet Repair. Fazbear Entertainment prides itself on having the most comfortable facilities. Each facility is set to a perfect 72 degrees all the time. The four active indicator lights mean we have a well-functioning ventilation system. Your headlamp should protect you from any critters who may have stumbled into the ducts. As a certified vet technician, you should need no instruction. However, in case of an emergency, it is important to remember. Joo, tätä mä en ihan olettanut. Osaanko mä nyt kuunnella? Mä en kyllä muista, että se on tossa. Noniin, mitä mun tästä? Toi on okei. Mitä mun tästä? Mitä mun tää tehdä? Toi. Ja sitten. Oi, herra, lähde pois. Mitä toi on? Noniin. Mitä tällä sumua? Onks mä näin huolet näin siinä? Mä menen pois. Mitä täällä vielä savua? Mitä täällä tapahtuu? Mä menen pois. Tästä. Mä menen latuutteen, mä alkoin pelata. Nyt toi aukee mun maalta. Tää on pahin osuus kaikista. No niin. Eli. Oranssi, sininen, vihreä, punainen. Oranssi, sininen, vihreä, punainen. Niin, siitä. Jeesus oli. No, tämä meni nyt hyvin. Mä muistin jotain tosta. Herranjumala. Perfect, 72 degrees. Joo. Good job. Moi. See you next time. Joo, mä en oo tuosta tänne töihin enää ikinä. Mun ei kertoo mitään, mä oon hengenvaarassa täällä. No niin, lahjat saa tästä. Mitä? Et sä tiennyt, että siitä voi saada plusstrapi? Mitä tää meinaa? Siis meinaa sitä, että mun täytyy tää Ei, mä hävisin ton takia. Siis, onks toi tuuria vaan? Joo. Mä vihan Scott Cawthon, joka tämän pelin teki. Siis, jos sä teet tuon kohdalla vaivalla, mitä pitää uudestaan. Ja hei, Kalle, ota kartti ja sä voit tulla tän takasin. Hemmetti, perhana, saakeli. Voisi ottaa jotain näistä. Tuo vaikka blastrappi tähän nyt. Koska miksi ei? Kyllä mä sinänsä tuon läpäsin, mutta se oli vaan semmonen skämmilopetus. Okei, nää on näitä, missä pitää olla. Mikä nappi se oli? Se oli toi keskinappi vai? Jos mä oikein muistan. Tää ei ole vähän hankala. Ai. Siellä on siis blastrappi. Noni. Tiedä mikä on mielenkiintoisin juttu videolle, mutta. Noni, se tippuu alas. Mun pitäisi se tulee rastille, mikä tossa. Okei. Okay. Hyvä.
kuulin, kun se juoksi. Missä se on? Tää ei mene ihan hyvin nyt. Y-ka-ko-ne-pi. Missä se on? Siis mulla ei ole mitään ihan missä se on. Siinä. Okei, se on keskellä. Hyvä tietää. Jes, se on tossa. Niin. Seuraava. Eikö? Mä kuulin ton äänen, mut mä en tehnyt mitään, koska mä olet joku ihan... Mitä mä ajattelin tossa? Hemmet, mä saan paljon enemmän sen jälkeen kuin viime osassa. No, tää on muutenkin parempi osa. Mä olen koppikakku. Mä vihaan sua. Mä vihaan sua. Noniin, haluatko sä päättää mulle, mitä mä vedän seuraavaksi? Ei oo väliä. On se kaikki. Mä voisin ottaa jotain, vaikka FNAF 2 nyt täältä. Joo, otetaan FNAF 2 yö 2. Ei ole ihan hankaa tai mitä. Selvä, mä oon valmiina. Sydän. Noniin, pitää ottaa hetki. Hetki rauha. No niin mä pystyn. Aha, joo joo, tää on tää. Tässä on semmoinen hyvä taktiikka tässä ihmeen FNAF 2, että kun sun ei vielä kamera sinänsä silloin, ei se voi ottaa tuon ja painaa tuota koko ajan. Ja tehdä tällä. Eli selvä. Sun on pettynyt semmoinen. Hiljaa! Sakke Placein kumalinja! Hei, haloo, pizzaliina! Kakaliina! En mä tiedä, mitä mä ois puhuu täällä. Mä kuitenkin... Hei, mä haluan kyllä pizzaa tänne. Pizza... Tuo se pizza tänne, mä oon herkin vaarassa. Oh yeah, Foxy. Hey, listen. That one was always a bit twitchy. Joo, mä tiedän, mä oon pelannut kyllä FNAF 2 sen mun kanavalla, mutta en oo kattoo, mutta on aika kliinen. Kyllä mä tiedän, mä muuten se äsken. Joo, mä tiedän, mitä puhuu mulle. Siis jos ette tiedä, niin voitte käydä kattoo mun kaikki FNAF läpipelut mun kutoseen asti mun kanavalta. Mut tosiaan ne ensimmäiset 1, 2, 3 ainakin aika kliinen mun mielestä. Eten mä ihan suostelen, että mitenkä sillä, että Reitti kattoo ihan munahies, otapa silloin. Noniin. Kyllä tämä hiljet täällä. Mä oon kuitenkin jo kakkuun, että kyllä täällä yleensä tulee vähän enemmän jo asioita. Aha, aha, sieltä tulee Bonnie. Toi Bonnie. Moi. Eli sä menet siinä. Se menee tuonne venttiin, mitä tuolla. Pitää pitää mielestä, että toi Bonnie on tulossa. Tässä jää vähän tää biisi. Se ei enää puhkettia, joskus se näkyy siihen, mutta sieltä on tulemasta joskus enää lukkittava. Täällä on näin. Ah, Foxy. Ei silloin, kun Foxy tulee pitää rämpätä valoa. Niin. Ehkä se lähti tuossa. Mä tein paljon kertaa tällä. Aika mun käsiteksi, niin ei ainakaan näytä sitä sun asioita. Moi! Lähde pois! Miks toi sieltä postettu? Niin. Se on ongelma, se on lavattu. Jussi. Nyt se tulee toi. Ei, mä en ymmärrä toi Frediä, mikä tän idea. Mä oon kuullut tuolla aikaisemmin kuin mun FNAF 2 läpipeluussa. Mä en ikinä ymmärrä tätä. Tulee sulle tän. Ei, se jää tohon, sit se lähtee ikkössä, kun se kävelee. Odumpa, et sä ees oo siellä. Älä museta mua. Aloita. Noniin. Mä en ajatellut kuulla tänä yönä tolle. Onko täällä rämpäiltä valoja? Jos sä teette jotain, niin pitäisellä tee. En mä tee mitään. Joskus sä teet semmoinen scammi mulle, että sä oikeesti liikuta pasioita. Tässä pelissä, että mä kuolisin. Niin, mut nyt mä en oikeesti tee mitään. Mitä mä avaan sitä peliä? Saan sillä mangle? Joo. Manguliini, kun tämä sanoo mukana vaan. Mä oon palun voida. Freddy ei lähtenyt vielä. Oh, Foxy! Tehdään tuolla. Toi Freddy, lähde pois, sä oot pelottava. Lähde pois, jos on... Nyt sä tehdään. Moi!
Hei pois! Se vaan hahmistuu siinä. Hyvinhän tää menee jo kakkonen. Mä tänne mun FNAF läpikävossa päästään yö kolmosta. En mä varma. Taisin mä päästä. Yö nelosta mä ainakaan päässyt läpi. Tää on aika hankalaa peitää FNAF. Tyypit sen näyttää helpompi kuin FNAF 2, mutta niinku VR:stä on helpompi kuin... Mitä? Perkele, että siellä tulee kaksi! Et sä tiennyt, että se voi tapahtua? Sillä ei nokkaa. Siis tyypit sen näyttää tyhmemmän näköjään, kun sillä ei nokkaa tai tsika. Mun mielestä se on pelottavampi. Se on viisaa. Mä en voi kuolla nyt. Mitä hittää, siellä tulee kaksi? Nyt mulla on isot paneelit täällä. No. Yes! Have me! Joo, ehkä tää video on tsempi tonne, et voisin lopettaa tän. Älä tuu plus trappi. Ei voi tulla. Yes! Oh, Freddy, kato! Sitten Freddy the f*** bear. Noniin. Jam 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 jam. Ei, tää ei sanoo sitä jam jam jam. Tää ois joku sanoo. Tosiaan joo, ehkä päätetään tähän osaa tähän, tai siis tähän sitten ei tule mitään sarjaa. Tai mä tein vaan moi. Niin mä tein tästä vaan toisen rännöpelisarjan video. Joskus mä tein semmonen kaksosen rännöpelisarjan video, millä se ensimmäinen ei onnistunut ja mä haluaisin sanoa teille jotain parempaa, niin tää varmaan onnistunut tapa video paremmin. Tosiaan joo, mennään ensi videon parissa, muista laittaa tykkäystä ja jalkaa kanavaa ja jutetaan kello päälle. Se on kaikki ilmasta, antaa teille hyvää onnea ja muuta. Ja mennään ensi videon parissa ja siihen asti se on. Jodoo!